Tänään kun mä heräsin, mä huomasin jotain. 50 tilaajaa. Täällä. Vihdoin, se oli todellista. No niin, eli se on morjesta. Meikäläinen on Ville ja tossa on tommonen pieni alku-intro. Niin tosiaan nyt tuli 50 tilaajaa täyteen ja mä lupasin sen spessun ja mä aion tehdä sen ehkä tiistaina. Tai upata sen tiistaina. Tai keskiviikkona. Tai sitten mä teen sen torstaina. Ja mä uppaan sen perjantaina. Luultavasti mä en uppaa se samana päivänä, koska mä teen sen koulussa, koska koulussa on paljon parempi wifi-yhteys. Mutta joo, kiitos älyttömästi teille kaikille. Nyt on jo 52 tilaajaa. Tää on mahtavaa pojat. Ja huomaatteko pojat ja tytöt, että nyt on tää kamerakin ihan oikein, että sovitaanko, että tässä oli tää spessu, että mä laitan kameran oikein päin tähän videoon, niin tää on se mun spessu, tähän ei vaan läppänä. Mutta tosiaan oikeesti kiitos kaikille, vaikka 50 onkin aika pieni määrä, niin kuitenkin oikeastaan 52 jo. Ihan järkyttävän iso määrä. Ei vaan. Kyllä me vielä päästään YouTuben top 1 YouTubettajien listalle. Ja triljoona, miljardia kanavatiloussa tulee oleen. Että älkää huoliko, mutta siihen menee ehkä muutama 10 000 miljoonaa vuotta. Okei, sitä ei tule koskaan saavuttaa, mutta joo, ihan oikeasti kiitos kaikki te, jotka olette meikäläisen randomeita videoita kattonut ja olette tilannut mun kanavan ja eipä tässä mitään. Spessu tulee tiistaina. Nyt se on tiistaina tai keskiviikkona, torstaina tai perjantaina. Mutta ensi viikolla mä yritän saada tehtyä jo. Ehdottakaa tonne alas. Tonne kommentteihin, että jos te haluatte mun tekevän jonkun eri spessu kuin mitä se beatboxaus, mutta kun beatboxaus on se juttu tällä kanavalla, ja, niin mä ajattelin sitä, mutta ehdottakaa toki, jos teillä on jotain ehdotuksia, niin mä sitten katon sieltä, että onko ne hyviä teen, jos siellä on joku oikeasti tosi hyvä, mutta nyt se on moro, ja kiitos vielä kerran kaikille supanneille. Meikä oli Ville. Hei suli hei!